Tervehdys. iMovilla pystyt luomaan mukavia elokuvia. Lisäät kuvan tuomalla tuolta kuvavalikosta. Klikkaat kuvaa, jonka haluat tuoda, ja se ponnahtaa tänne leikepöydälle. Siellä on muitakin valintoja 3 pisteestä. Huomaat, voi tehdä pienen uutisikkunan tai rinnakkaisen kuvan. Kun olet tuonut kuvan tänne alalaitaan, kun täppäät sitä keltaiseksi, voit muokata sitä. Voit venyttää kuvaa vetävällä paksusta keltaisesta reunasta. Vasemmalta näet, että kuvan sekuntimäärä kasvaa, eli se on sitä kauemmin tässä näkyvissä, mitä pidemmäksi sen vedät. Video tuodaan myös leikepöydälle klikkaamalla sitä videota. Ja kun videokuvaketta leikepöydällä täppää, se aktivoituu ja sitä voi muokata, lyhentää ja editoida. Kun täppäät alhaalla olevaa valikkoa sieltä tee, saat näkyviin otsikkovalikon. Voit lisätä sieltä haluamasi otsikon ja täppäämällä lisää tekstiä kohtaan voit kirjoittaa siihen haluamaasi tekstiä. Silloin tulee kirjain näppäimistö esiin ja alat vain kirjoittamaan. Muistathan, että sinun pitää kirjoittaa kaikille riveille, joissa lukee otsikko tähän. Erilaiset valikot antavat erilaisia otsikoita. Myös voit säätää sitä, miten kuva vaihtuu täppäämällä tuota keskellä olevaa kuvaketta. Ääniraitaa voit seurata myös erikseen sieltä videokuvan alta. Kaikki lisäämäsi raidat näkyvät erillisinä raitoina siellä. Tuossa tuo vihreä raita kuvaa tuota musiikkia, joka on lisätty erikseen. Ja sininen ääniraita taas on puolestaan tämä puheenraita, jota tähän nyt juuri olen äänittänyt. Ja kumpiakin raitoja voi erikseen muokata täppäämällä ne keltaiseksi. Ja tuossa oikealla keskellä tuo nuoli on palautusnuoli ja sitten tuo syherö, vähän sydämen sykeviiva taas on ääniraitaan liittyvä asetus, että kun sitä klikkaat, niin huomaat, että ääniraidat muuttuvat. Alareunaan ilmestyy kuva ja voit säätää äänen voimakkuutta, nopeutta ja myös halutessasi irroittaa ääniraidan. Voit myös leikata leikkeen kahtia, joko vetämällä valkoista viivaa tai painamalla sakset kuvaketta. Kun olet valinnut kohden, jonka haluat leikata, se voi olla siis ääniraita tai se voi olla videokuva, painat puolita. Et voi leikata kuvaa, sitä voit lyhentää tai pidentää, mutta videoleikettä ja ääniraitaa voit leikata ja pätkiä ihan haluamallasi tavalla. Voit myös lyhentää äänileikettä koskettamalla paksua keltaista viivaa ja vetämällä äänileikettä lyhemmäksi. Eli molemmista päistä äänileikettä voi näin trimmata. Valokuvan liikkumista voit säädellä täppäämällä valokuvaa ja sitten tuohon ilmestyy tuohon leikepöydälle tuo valitse alkunipistämällä tai valitse loppunipistämällä key burns. Eli niiden avulla voit säätää sitä, miten kuva liikkuu. Projekti tallentuu automaattisesti, kun haluat lopettaa elokuvan muokkaamisen. Valitse vasemmasta yläkulmasta kohta valmis. Ja kun painat tätä kuvaketta, pääset muokkaustilaan, jossa voit muuttaa elokuvan otsikon. Se kannattaa aina tehdä, eli kirjoitat siihen tämän elokuvan nimen. Ja sen jälkeen sieltä alhaalta voit valita joko vie elokuva tai sitten voit palata muokkaa täpästä muokkaamaan sitä elokuvaa uudelleen. Niin kauan kuin elokuva on pelkkä projekti, se näkyy täällä iMovin muokkaustilassa ja pääset sitä sinun iMovin omasta tallennustilasta muokkaamaan. Mutta kun haluat tehdä sitä ihan elokuvan eli videon niin, että se on vietävissä vaikka YouTubeen, niin silloin sinun pitää klikata sieltä alhaalta sitä kuvaketta, missä on tämä laatikko ja nuoli. Ja sieltä voit valita tallenna video. Ja silloin elokuva tallentuu ja kun se tulee sinne kuvavalikkoon, niin se on sitten oma videotiedostonsa. Ja tämän jälkeen sitä ei voi videotiedostona muokata, mutta jos se on siellä iMovin projekteissa, niin sitä voit siellä projektina aina muokata. On tässä myös paljon muita ominaisuuksia, mutta näillä pääsee jo mukavasti alkuun.